Venäläinen avaruusalus riistäytyi irti lennonjohdon hallinnasta ja on nyt putoamassa maahan. Mistä oikein on kyse? Miehittämätön Progress M27M rahtialus laukaistiin avaruuteen viime viikon tiistaina Baikonurin kosmodromista. Itse laukaisu sujui oikein hyvin, paitsi että kantoraketin viimeinen vaihe nähtävästi lopetti toimintansa liian aikaisin, todennäköisesti räjähdyksen vuoksi, ja sen takia raketin nokassa ollut Progress-rahtialus riistäytyi hyvin pian lennonjohdon hallinnasta. Se avasi aurinkopaneelinsa ja antenninsa, mutta sen jälkeen yhteys alkoi pätkiä ja katosi lopulta kokonaan. Progress on miehittämätön ja automaattinen versio astronauttien ja kosmonauttien käyttämästä Sojus-avaruusaluksesta. Progresseja on laukaistu avaruuteen 70-luvulta alkaen yli 140 kappaletta, ja ne ovat osoittautuneet erittäin toimintavarmoiksi. Progress on kooltaan varsin pieni. Se on 7,2 metriä korkea ja leveydeltään noin 2,7 metriä. Avaruusasemalla olevat 6 avaruuslentäjää eivät ole vaarassa. Heillä on aivan riittävästi ruokaa, juomaa, happea ja polttoainettakin vähintään 4 kuukaudeksi ja hieman säännöstelemällä 6 kuukaudeksi. Ongelmana sen sijaan on se, mitenkä avaruusasemalta saadaan jätteitä pois, koska nämä Progress-alukset ja muut rahtarit ovat osaltaan vieneet kaikkea roskaa pois avaruusasemalta. Ja toinen ongelma on se, että avaruusaseman huoltolennot ovat jo nyt hieman myöhässä viime vuoden lokakuussa tapahtuneen amerikkalaisen rahtialuksen epäonnistuneen laukaisun vuoksi, ja kaiken lisäksi vuonna 2011 tapahtui myös Progressin edellinen onnettomuus, minkä seurauksista kärsitään yhä edelleen. Progress on suunniteltu sellaiseksi, että se tulee tuhoutumaan ilmakehän kitkakuumennuksessa lähes kokonaan. Pieniä osia siitä saattaa selvitä maapallon pinnalle, hyvin todennäköisesti selviääkin, ja näistä suurin on telakointiportti, raskas metallista tehty telakointiportti, josta saattaa selviytyä pieniä osia pinnalle saakka, samoin kuin polttoainetankkien paineistuksessa käytettävän kaasun titaanisia säiliöitä. Ne eivät todennäköisesti tuhoudu aivan kokonaan. Lisäksi on muutamia muitakin osia, jotka selviytyvät pinnalle saakka, mutta kun otetaan huomioon, että suurin osa maapallon pinnasta vettä ja asumatonta aluetta, ja että nämä pienet osaset, jotka putoavat pinnalle, levittäytyvät tyypillisesti alueelle, joka on noin 1500 kilometriä pitkä ja 800 kilometriä leveä, on äärimmäisen epätodennäköistä, että mikään niistä osuu esimerkiksi ihmisten päähän. Sitä, minne Progress tulee putoamaan, ei osata sanoa varmasti, koska se riippuu niin monesta asiasta. Tärkeintä on kuitenkin se, että ilmakehän yläosien tiheys vaihtelee esimerkiksi auringon aktiivisuuden mukaan, ja mitä tiheämpää ilmakehän yläosa on, sitä nopeammin Progress tulee alaspäin. Ja silloin, kun korkeus alkaa olla noin 100 kilometriä, silloin ilmakehä alkaa hidastaa vauhtia siinä määrin, että kiertorata muuttuu yhä jyrkemmäksi ja jyrkemmäksi alaspäin, ja viimein noin 80 kilometrin korkeudessa Progress alkaa hajota ja putoaa sen jälkeen lähes pystysuoraan alas. Mitä lähempänä Progress on maata, sitä tarkemmin voidaan sanoa, minne se putoaa. Mutta yksi asia voidaan sanoa jo nyt, se minne Progress ei putoa. Kaikki alueet, jotka ovat yli 51 astetta tai alle 51 astetta, ovat turvassa, koska radallaan Progress ei tule näiden alueiden päälle.